Tervetuloa Isännänpöydässä ohjelmaan. Minun nimeni on Martti Ojares ja vieraanani tänään on Jari-Pekka Koponen. Tervetuloa Jari-Pekka. Kiitoksia. Tässä ohjelmassa en juurikaan käsittele tätä sinun bisneselämääsi, koska niistä monissa ohjelmassa muun muassa Studio Savo on tehnyt tässä ihan tuoreen ohjelman ja käsitellyt näitä asioita. Sinullahan on ollut tämä liikeasema. Liikeasema Jari-Pekka. Niin, Jari-Pekka, ja niitä on useampia Suomessa ja moni varmasti katsoja on nähnyt niitä, kun on liikennöinyt täällä Suomessa. Me keskitytämme tähän nyt, Jari-Pekka, sinuun ja vähän sinun perheesi ja vähän yksityis sillä tavalla vähän eri näkökulmasta kuin ehkä tavallisesti. Ja tuossa kun me keskusteltiin sinun elämästäsi ja mitä on tapahtunut tässä viimeisen ehkä 10 vuoden aikana, niin sinun perheessäsi, sisarusperheessä, niin on tapahtunut tällaisia äkillisiä kuolemia, useampiakin. Ja käytkö vähän läpi, minkälaisia on tapahtunut ja mistä hän mahdollisesti on johtunut? Joo, mennään vuoteen 1991, niin yhtäkkiä yhtenä aamuna mun siskoni Liisa, perheäiti, kahden lapsen äiti, kuoli aamulla kotona ja me oltiin kaikki ymmällä, että miksi hän kuoli. Ja sitten saimme siitä ruumiinavaustodistuksen ja muut, niin lääkäri kirjoittaa, että hän ei ihan varma, mikä tämä kuolinsyy oli. Sitten tullaan jo 2006, niin tämä heidän perheen tytär oli 21-vuotias ja hän yhtenä aamuna kuoli yllättäen. Eli oli kuollut hänen äitinsä 26-vuotiaana, hän itse 21-vuotiaana. Ja sama ruumiinavauslääkäri kirjoittaa, että ihan varmaa kuolinsyytä hän ei voi kirjoittaa. Että heillä oli tämmöistä epilepsiaa ja siihen ei kuolla. Yleensä kuullaan epilepsian jälkeen niin tukehdukseen ja näin. Mutta sitten elämä jatkui ja minun velipoika meni, Kaitsu velipoika meni työterveyshuoltoon ja siellä rupesi lääkäri tutkimaan tämmöistä sydämen lyöntiväliä ja jokaisen meidän sydämen lyöntivälissä on semmoinen kuuteen aika, niin se saattaa olla heidän kuolinsyy. Avaatko vähän, mikä se kuuteen aika, miten sinne tapahtuu? No se on niin kuin sydämen lyöntiväli ja sitten siinä on määritellyt sitä kuuteen aikaa, niin se oli niin kuin liian pitkä mahdollisesti heillä. Joo. Ja siitä sitten syntyy tämmöinen, että ei se aivot sano sydämelle, että se pitää lyödä joka kerta ja koko ajan. Ja sitten totta kai tästä niin kuin alkoi semmoinen tutkimus, että kaikki veljekset, että kun sisko oli kuollut, aina sisko, niin mentiin sitten DNA-testeihin ja sitten alkoi semmoinen vanhempi lääkäri täällä Helsingin päässä tutkimaan tätä asiaa. Ja tämä on johtanut se siihen, että tämä on löydetty niin kuin tätä tietoa koko ajan lisää. Ja halutaan silläkin tiedolla sitten auttaa myöskin suomalaisia sukuja, ettei tämmöisiä tapahtuisi. Aivan. Ja tämän taudin nimi on kansankielellä savolaisten tauti. Okei. Ja siitä sitten, kun oli sisko kuoli siskon tyttö, niin siinähän jää ihmisiä läheltä orvoksi ja jää ilman äitiä ja ilman aviopuolisoa. Niin sitten mennään tuonne 2010, niin minun velipoika, joka on nimeltään oli Timo Tapio Koponen, niin hän oli meillä töissä 20 vuotta ja hänen nimellään on myöskin tämä leipomo Timo Tapio. Joo. Niin hän vuosi 3 vuotta sitten aikaisemmin sairastui ja jäi sieltä pois sieltä meidän firmasta. Hän oli osakas ja kävi totta kai siellä firmassa niin kuin ostoksilla, koska sairauslomalla ei ollut töissä. Joo. Mutta tuli itsenäispäivä ja tuli itsenäispäivä ilta, niin hän meni junan lähelle ja junaraiteen lähelle ja hän ei mennyt junan alle, mutta junapenkereellä niin pieni pala kopsahti hänen tuohon takaraivoon ja hän kuoli siinä. Eli hän suunnitteli, että ei tavallaan paljon jää jälkeä eikä näin, että se... Hän on ollut sillä tavalla just, että hän ei vaurioi siinä junan kanssa, mutta että joo, hän kuitenkin kuoli silmänräpäyksessä, eli hän teki itsemurhaa. Joo. Ja tämä on, jos joku minulta kysyy tänä päivänä, mikä on meidän perhekunnan vaikea juttu, niin minun veljeni itsemurha kautta syntynyt kuolema. Mutta hyvin vaikeaa on myöskin, niin kun oli myöskin tämä Liisan ja Liisan tytön 21 Jannin kuolema. Ja minkälaisia tällaisia normaalia sairausoireita heille kummallakaan äidillä eikä tyttärillä ollut?
Joo, siis aina oli vain sitä epilepsiatutkimusta. Niin, koskaan aikaisemmin tämmöistä ei tapahtunut, että niitä epilepsiakohtauksia tapahtui. Joo. Mutta meillä on tietysti tällä hetkellä niin kuin lääketieteellistä tietoa ja olettamusta tästä asiasta, että joo, Liisa ja Liisan tyttö saattoi omata siellä sydämenlyöntivälissä liian pitkän kuuteajan. Ja, joo, ja se on sitten johtanut meillä, että me, kun meitä on nyt 8 veljestä on hengissä. Joo. Ja nyt on veli kuollut ja sisko kuollut, niin me ollaan niin kuin, totta kai niin kuin sitten lääketieteellisesti saatu apua, että on niin kuin tavallaan varauduttu tämmöiseen, että kaikki tutkittiin, että joo, onko sitä pitkää kuuteen aikaa. Joo. Ja sitten jos kun löytyy, niin sitten sitä hoidetaan. Joo, mutta jos ajatellaan tietysti näistä äidistä ja tyttärestä, niin siinä on tällainen niin kuin, tekijä, joka tuli heidän ulkopuoleltaan. Mutta sitten tämä veli, joka tietyllä tavalla itse teki valinnan siihen, että se meni ja se tällainen, kun se oli sun yhtiökumppani, se oli 20 vuotta niin, ja vielä oma veli, niin siinä tulee valtavasti niin kuin sellaisia ajatuksia, että miten tähän pitäisi suhtautua, kuinka tästä kertoo eteenpäin ja sitten vielä kun ollaan kristittyjä, niin pääsikö hän taivaaseen. Nämä on sellaisia asioita, jotka varmasti on niin kuin sinunkin mielessä ja sinun vanhempiesi mielessä paljon olleet. Kyllä. Tässähän oli tässä itsemurhassa sellainen, että hän jätti kortteja, jätti tekstiviestin ja kiitti niin kuin meitä ja vaimoonsa ja perhettä, ja että hän ei vaan jaksanut. Joo. Ja siinä tulee valtava syyllisyys, että jos ajattelee meitä 8 veljestä, niin me olisi vaikka millä tavalla estetty tämä. Joo. Kaikkihan tietää sen, mutta se mikä siinä on, niin kuin on että uskovainen ristitty ihminen sairastuu ja sitten päätyy tällä tavalla, niin siinä tulee valtava syyllisyys niin kuin ympärille, että eikös me voitu auttaa, miten me olisi voitu auttaa. Ja myöskin tulee vaimolle ja lapsille ja meille, joo, sisaruksille ja meidän perhekunnalle tulee valtava ikävä. Kyllä, joo, siinä on tosi paljon asioita. Joo, kyllä. Ja sitten kun vielä isä ja äiti, tämän sinun isäsi ja äitisi elävät ja sinä joudut ilmeisesti kertomaan heille. Kyllä. Tässä oli just se tilanne, että sitten minä olin se, joka soitin minun isälle ja äiti kuunteli sitten siellä, että Timo on kuollut ja äiti rupesi heti itkemään ja sitten hän sinä yönä saa rauhan. Niin, Timo on päässyt perille ja me muut sitten omalla tavalla jatkettiin elämää ristynä ja minäkin sitten vuoden päästä niin menin lomalle Amerikkaan koko minun perheeni kanssa. Meillä on 4 lasta ja vaimoni Hanna, niin mentiin sinne, niin minä herään aamuyöllä. Joo. Miamissa herään siellä vuokratussa asunnossa ja minä herään aamuyöllä siihen, että mä ajattelin kommunikaattoriin, mun pitää kirjoittaa tämä uni. Joo. Mähän semmoisen unen, että oli kokoustilanne, ehkä semmoinen maatalousseuran talo tai tämmöinen puinen iso suomalainen tämmöinen sali ja oli kokous. Joo. Ja minun velipoika Tenhon pikkuveli saarnas. Joo. Ja Timon vaimo tai vuokko siinä oli kuorossa ja minä takapenkissä. Joo. Ja yhtäkkiä sitä ovesta tulee minun velipoika Timo ja tämä tapahtui Timo kolmesta noin vuoden jälkeen. Joo. Ja hän koskettaa sieltä, hän tulee semmoinen pyyhe päällä, kun se juna löi tänne takaraivoon ja hän muuten jää ihan eijäksi. Joo. Niin hän tuleekin sieltä kuulee ja kävelee siihen ja koskettaa minua tätä karvasta kättä ja hänellä oli kans karvanen käsi, niin siinä niin kun mä siihen heräsin, niin jotenkin minun surutyö muuttui erilaiseksi. Että me ollaankin hengellisessä koossa näiden taivasasioiden ympärillä. Ja, joo, ja sieltä kun Amerikassa tuli, niin tulin paljon kevyempänä mieleltäni takaisin. Joo, ja se kun sinun äitisi sai pitkästä aikaa siis todella hyvän unen. Mm. Yleensä olisi voinut ajatella, että se itki koko yön. Nimenomaan. Ja kun näin ei tapahtunut, niin kun minä kuulin, kun sä kerrot tästä, niin kyllä mulle tuli sellainen ajatus, että vain Jumala tietää Timon sen todellisen tilan. Näin on. Mikä hänellä on. Ja jos Jumala näki hyväksi tavallaan kutsua hänet kotiin. Me emme sitä koskaan saa ainakaan tällä ajassa tietää. Ehkä joskus tuon puolaisessa se menee selviä.
Mutta tämä ainakin mulle tuli niin kuin mieleen, ja se on meille hirveän tärkeää, että me jää niin kuin ikään kuin kiinni siihen, koska jos me rupeamme ikään kuin olettamaan jotakin, niin siitähän tulee ikään kuin totta, mutta se ei ole totta, kun vain Jumala tietää. Juuri näin, ja jos mennään vielä nyt sitten sinne 2006, kun se siskon tyttö Janni kuoli. Joo. Ja sitten minä kerron meidän kunnassa meidän luterilaisen kirkon papille, kirkkoherralle, että minun siskon tyttö kuoli, mutta kuoli uskovaisena ja hän pääsi taivaaseen. Niin sitten tämä kirkkoherra pysäytti minut ja sanoi näin, että monesti meillä ristityllä on se, että kun se meidän lopullinen päämäärä, niin se on hieno ja se on paras, mitä voi olla, niin me unohdetaan se oma surutyö. Joo. Ja nyt kun tämä minun sitten Timo velipoika kuoli 2010 itsenäispäivän iltana. Joo. Niin sitten kun sinä semmoisen itsemurran jälkeen sä et voi millään tavalla määritellä sitä asiaa täsmällisesti, että se olisi joku voitto. Mutta sitten me siirrytään niin kuin Jumalan armon varaan, ja se oli ehkä meillekin vaikeaa. Me, jotka ollaan paljonkin tuomittu ei-uskovaisia ihmisiä ja ollut melkein aina vastaus melkein joka kysymykseen. Joo. Ja vaikka ei ollut kysymyksiäkin, niin melkein vastaus on valmiin. Joo. Niin sitten kun tullaan siihen, että me tullaankin siihen, että entäs kun Jumalan armo, joka on meidän ymmärrystä ylempi, ottaa sut syliin ja sulla ei olekaan jalat enää maassa. Sä et voi jalat maassa sanoa, että siskon tyttö kuoli ja se pääsi taivaaseen, sun velipoika on tehnyt itsemurran. Vaan sä siirryt jollekin semmoiselle tasolle, mikä on Jumalan maailma. Aivan. Siinä ajatusmaailmassa, että hän tietää ainoasta ja meillä ei ole mitään tuomiovaltaa näihin asioihin. Että tämä on ollut vaikea ja kipeä meille, ja yksi semmoinen asia tässä surutyössä, ehkä mitä mä haluaisin sanoa, niin mä luin sitten Hengellistä lehteä. Joo. Siellä yksi kertoo, joka on surun asiantuntija, niin hänen nimensä Harri Koskela. Joo. Ja heidän perheessä on tavallaan kätkyt kuolema. Joo, aivan. Niin se sanoo sitten siinä kirjoituksessa, ja se lohdutti minua näiden vuosien välillä, että hän kirjoitti siinä, että me ei oikeastaan voidakaan tehdä surutyötä, vaan meillä on vain valinta, että annammeko Jumalan, kaikki valtia Jumalan, aloittaa meissä se surutyö, minkä hän vaan voi tehdä. Joo, aivan. Et meillä tavallaan on ihmisillä se valinta, että me voidaan myöskin toinen tie valita, että katkeroidutaan niin kuin hyvin lähellä tämmöisessä tapauksessa. Joo. Minullakin oli jo valtava syyllisyys, että olisiko minä voinut jotenkin minun velipoikani itsemurra estää. Joo, joo. Ja tässä se, niin kuin se Harri Koskela sanoi, että Jumala, kaikki valtis Jumala voi vaan tehdä meissä sitä surutyötä. Ja tarvitaan myöskin ihmisten apua, ammatti-ihmisten apua, niin kuin meille kävi sitten nämä Joo. terapeutit. Ja tuli meidän Virmaan, Joo. koska kaikki tunsi Timoa. Joo. Ja sitten ne tuli meidän maatilalle sinne, missä mä oon saanut syntyä, niin sinne Säkinmäelle. Ja siellä 4 sukupolvea oli terapeutin kanssa yhtenä iltana ympyrässä. Ja miten tunsit Timoon? Joo, aivan. Ja siellä tavallaan niin kuin ihmistenkin apua, ammatti-ihmisten apua saatiin. Kyllä. Joo, kyllä nämä on sellaisia kysymyksiä, jotka on, niin kuin, tavallaan järkyttää. Siitä on nyt 9 vuotta siitä Timosta. Kyllä. Niin se on vielä eräällä tavalla, se on kuitenkin aika tuoreesti jollain tavalla vaikuttaa sinussa, vaikka et nyt varmaan joka hetki sitä ajattele. Mutta. No kyllä, mä oon alkanut ymmärtää niin kuin ihmisiä, kun sanoo, että joku päivä vuodesta, jos ei tulisi ollenkaan, niin tämä itsenäispäivä meillä on. Me myöskin 8 veljestä meillä on sellainen WhatsApp-ryhmä ja perheen sisällä on ryhmiä ja perhekuntina, niin Joo. kyllä se niin laitetaan viesti, että edelleenkin on vaikeaa. Ja sitten saattaa joku tilanne pysäyttää, kun Timo oli tämmöinen luontoihminen ja on joku semmoinen näkymä tuolla, niin hän oli ainut meidän veljestä, joka pystyi linnunkin syöttämään tuosta kädellä. Joo. Että hän oli hyvin kaunis sielurakenne oli. Aivan, joo. Se on mutta mielenkiintoista, että miten lintu sen sitten vaistoa. Juuri näin. Et emme sitä osaa selittää. Mm. Me vaan näemme, että näin tapahtuu. Ja sen takia tässä on niin paljon. Ja niin kun jos ajatellaan tätä koko uskon elämää, niin mehän uskomme Jumalan sanaan. Me uskomme siihen ja meidän pitää olla lasten kaltaisia. Eli toisaalta uskoa siihen, että Jumalan sana on totta. Kyllä Jumala vahvistaa meille sitten myöskin sitä sanansa monella tavalla, mutta viime kädessä niin koko uskon elämä on se, että uskommeko, että Jumala on ja hän on niin kuin Raamattu sen
meille kertoo. Kyllä. Ja edelleenkin tämmöisenkin kaiken tämän jälkeen, niin että kuinka hieno on se päämäärä, että siellä ei ole syntiä, siellä ei ole sitten enää näitä sairauksia eikä näitä maan alhoja, näitä kaikkia vitsauksia, mitä täällä on. Että tämmöinenkin asia, jota ei voinut koulussa opiskella ja miten valmistaudut niin kuin nuoren ihmisen kuolemaan. Joo. Niin se on läheisille hyvin raskas prosessi ja just on hienoa sitten ollut, kun me, jotka oltiin paljon tuomittu muita, niin me saatiin valtavasti niin kuin sympatiaa ja siitä ollaan kiitollisia ihmisille, ristitylle ja ei-ristitylle ihmisille, jotka semppasi ja auttoi meitä. Ja niin kuin tähänkin Timon kotiin tuli sitten meidän seurakunnasta eräs semmoinen vanhempi mies ja sanoi, että minä jäin isästä kuule ihan pienenä poikana kanssa. Ja olen selvinnyt elämässä. Tässä 90-luvun alussa, niin kuin sinäkin liikemiehenä silloin olit, havaitsi sen ne kaksi devalvaatiota ja valtavat tuskat niin kuin yrittäjillä. Koko yritysmaailmassa oli 90-luvun alku hyvin vaikea. Suomessa talous meni kaiken kaikkiaan, kansantalous huonosti. Ja silloin tapahtui paljon. Olen kuullut, että noin 3000 yrittäjää joutui tekemään itsemurhan. Ja sitten mitä kaikkia muuta on sitten, kuinka moni joutuu kärsimään. Ja silloinkin voidaan ajatella sitä, että kuka oli syyllinen ja oliko joku syyllinen. Mm. Varmaan sinäkin, kun havaitsit silloin näitä asioita. Joo. Meillähän oli ihan tosi vakavat paikat. Se ensimmäinen devalvaatioilmoitus tuli sieltä radiosta, niin minulla meni sellainen pitkä punainen vana tuolta selästä nousi niskaan ja ukko meni ihan punaiseksi. Ja minä tiesin, että nyt tehdään paljon töitä ja Timo saapui Helsingin lentoasemalle, silloin oli reissussa. Niin hän itki Helsingin lentoasemalle, kun tiesi, että kuinka paljon työntekijät tekee enemmän töitä. Että näissä tapauksissa moni minunkin tuttu, joitakin tuttuja, niin päätti päivänsä ja se oli kauheita aikaa. Että vahva markka kun murrettiin, niin semmoista yhteiskunnallista murrosta ei tiennyt oikein suomalainen yritysmaailma. Semmoinen tulossa, eikä sitten oikein vallanpitäjät sitä osannut sitten niin kuin tietää, että mihinkä tässä mennään nyt. Joo, ja silloin tehtiin, mä muistan sen ajan, kun olin silloin bisneselämässä itsekin, niin tehtiin kaksi sellaista lakia, jotka oli aika suuri syy tähän. Eli vapautettiin valuuttalainojen ottaminen, ja kun silloin korot oli jotain 5% ja markan korko oli jotain 17-18%, niin moni laski, että muutamassa vuodessa se maksaa itsensä takaisin, ja se on viisas sijoitus. Mutta sitten tuli kaksi perättäistä devalvaatioa, jolloin se velka tuli, en muista, oliko se 30% kalliimmaksi. Jos olet ottanut vaikka 1 000 000, niin sinulle tuli siihen 300 000 niin kuin lisää. Ja sitten kun vielä oli se aika, että myyjä kohtasi vaan myyjän, ei ollut ostajia. Siis kysyntä oli heikko kaikkialla. Eli yritysten tulokset jo heikkeni ja sitten isot pääomakulut siihen, niin sen takia ihmiset menetti toivonsa. Ei ollut enää mitään toivoa ja moni päättyi itsemurhaan. Kyllä, ja tässä justiinsa niin puhutaan sitä häpeästä, että se yrittäjä niin oli ottanut sen valuuttalainan, sitten se nousi se 14%, ja sitten seuraava tosiaan niin jäi kellumaan, saattoi olla se 30, kun se sitten vaihteli se kellumisväli, niin sitten se häpeä oli niin suuri, ja tästäkin niin mä yrittäjänä olen ajatellut, että kun me puhutaan sitä itsemurrasta, niin myöskin siitä konkurssihäpeästä, että nyt kun tiedetään, että Suomessa on noin 300 000 yritystä, niin aina osa niistä elää semmoista niin sanottua loppuelämää. Ja sitten on tämmöinen, puhutaan niin kuin nätimmin tänä päivänä, että luova tuho. Luova tuho lopettaa yrityksiä. Ja se sitten syntyy konkurssi. Ja näissä yhteyksissä sitten helposti on tapahtunut myöskin näitä 90-luvun lamaa, niin kuin sanottiin 3000, mutta sitten ihan joka päivä me Suomessa törmätään näihin asioihin. Ja sen takia mä ajattelin, että jos tänään kun puhuimme Martti sun kanssa, että jos joku niin kuin saisi lohdutusta siitä, että tämä elämä kuitenkin jatkuu. Kyllä. Elämä aina jatkuu täällä. Niin, että tämmöistenkin vaikeiden kuin itsemurhan asioiden takia, niin moni syyllistyy siinä ja uhriutuu siinä ympärillä, että pitäisi päästä eteenpäin. Ja jos saisi annettua luvan kaikkivaltaille Jumalalle, että anna minun päästä siihen surutyöhön, jonka sinä voit minussa tehdä, niin
se helpottaisi. Mitä sä ajattelet siitä, että kun tämä maallistuminen on näin jyrkästi mennyt alaspäin, ei ole enää niitä, jotka sanoivat, ja kenen puoleen voi kääntyä, eli Jumalan puoleen. Että Jumala auttaa ja hän voi lohduttaa ja antaa uuden toivon, koska hän luo uutta. Ja kun heittäytyy niin kuin hänen varaansa, kun tällaista ikään kuin apua, terapia-apua, koska hän on myöskin, niin ei tätä välinettä ei ole siellä pakissa, jossa ihmisiä lohdutetaan. Niin mitä sä ajattelet, että tämä on aika suuri puute, ja kun sä ajattelet niitä, kun sä oot aika paljon näissä yritysjärjestöissä ja organisaatioissa, että tiedät hyvin paljon, niin minkälainen apuverkosto siellä tänä päivänä on ja millä tavalla ne auttaa? Joo, sä oot aivan oikeassa, että tähän tarvitaan sitä ihmisten apua ja terapeuttia ja sitä ihmisviisauden apua, mutta kyllä me tiedetään, että Jumala ja Jumalan pyhä henki on kaikista suurin sielunhoitaja. Joo. Ja tätä niin kuin mäkin kristittynä yrittäjänä haluaisin, että jos joskus voisi olla, jos joku kysyy, niin voisi olla välittämässä tätä lohdusta myöskin. Joo. Että sieltä tulee kaikista suurin lohdutus ja on tänä päivänä tuolla yrittäjän niin edunvalvonnan silleen mukaan, että yrittäjän hyvinvointia on edistämässä tässä maassa. Joo. Ja siellä on hienoa, että siellä on paljon ihmisiä, jotka on kokenut kauheita asioita ja monia näitä edellä mainittuja asioita ympäristöllä, ympärillään ja pystyvät auttamaan toisia, mutta me tiedetään, että miksi TV7 on olemassa. Me tiedetään myös se, että miksi me voidaan täällä niin kuin kaikkivaltiasi Jumalaan turvautua. Aivan. Ja tätä apua tarvii ennen kaikkea Suomi. Joo. Tämä sanomaa tarvii Suomi. Joo, jos ajatellaan sitä ihan, jos otetaan laajemmin tätä, me tiedetään, että niin kuin jo nuortenkin parissa tällaiset mielenterveyden ongelmat ovat lisääntyneet ihan koululaisten tasolla. Ja sitten tarjolla yhä vapaammin huumeita ja kaikkia tällaisia päihteitä, joilla tuhotaan nuoria. Että kyllä sanoisin näin, että nyt on niin kuin tällaisen rukouksen tarve täällä Suomessa, vai mitä mieltä olette? Kyllä, enemmän kuin koskaan tarvitaan rukousta. Ja kuitenkin me niin kuin tunnistetaan niin kuin ehkä selkeämmin koskaan, että me ollaan maailman onnellisimmassa maassa. Mutta sitten ei ole semmoista suomalaista aikuista, joka ei tiedä, että joku ystävä tai perhepiirissä on sukulainen tai sitten ystävä tehnyt itsemurha. Ei tiedetä, ei ole semmoista suomalaista, joka ei tiedä, että on tapahtunut konkurssi. Joo. Ja just siitä rehellisen konkurssin häpeästä meidän pitää pystyä puhumaan, että onko pakko ja onko tarpeellista niin paljon hävetä. Aivan. Ja siitä kautta tullaan tähän mielenterveysasiaan, että niin kuin viittasit tuossa, niin myöskin ollaan semmoisessa Suomessa tässä maailman onnellisemmassa maassa, että mielenterveysongelmat niin kuin on enemmän kuin koskaan niin kuin tapetilla, koska ymmärretään niitä. Joo. Ja myöskin niin ristillisessä kentässä on ja ymmärretään hyvin, että se mieli voi ruveta järkkymään ja siihen sitä osaamista tarvitaan. Joo. Ja siihen tarvitaan myöskin sitä taivaan isän hoitamista. Se Jumalan pyhä henki on siellä läsnä, kun sitä pyydetään avusta tässäkin ohjelmassa. Joo. Ja sitä kautta niin syntyy semmoinen paketti, että me pystytään auttamaan näissä kansan syvimmissä ongelmissa. Kyllä. Joo, se on monta kertaa, että kaikki nämä tällaiset, jos jalka katkee tai on syöpää tai jotain, ne on ikään kuin, ne on niin kuin helppoja kertoa. Oh. Mutta sitten kun mennään korvien väliin siellä, niin siihen hyvin äkkiä tulee niin kuin häpeä. Tämä on, kun puhutaan vaikka hengellistä asioista, sitten on sitä henkistä, mielen alueen asiat ja näin, niin monesti niitäkin rajapinta, niin meillä monesti niin kuin ei ollut aina osaamistakaan siihen. Mutta taivaan isähän pystyy antamaan näihin viisautta. Ja onneksi on paljon on ympärillä hyviä ihmisiä, jotka ymmärtää, että näihin pitää puuttua. Joo, ja tavallaan se suurin puute, mitä on rakkauden puute. Kyllä. Rakkauden puute, ja me tiedämme, kuka on rakkauden lähde. Hän on Jeesus Kristus, kaikkivaltias pyhä Jumala, niin sieltä sitä rakkautta saa. Ja nyt jos se yhteys on katkennut, niin sitten sitä rakkautta ei pääse tulemaan. Ja nyt ihmisten täytyisi löytää yhteys Jeesukseen. Kyllä. Hän on täynnä rakkautta. Aivan. Hän tuhlaa sitä. Hän tuhlaa sitä. Jos vaan pyydetään, niin tulee tuhlaamalla. Aivan. Tässä sä voisit, Jari-Pekka, nyt meidän katsojille sanoa, mitä henki sanottavaksi se antaa. Niin ole hyvä. Joo, hyvä katsoja. Niin mä täällä studiossa haluan sanoa, että meillä on kaikki valtias ja armahtavainen Jumala. Ja hänellä on kaikki niin kuin hanskassa. Hänellä on kaikki asiat tiedossa.
Ja jos koet elämässäsi häpeää ja jotain sellaista, jota joudut salailemaan, niin kerro rohkeasti luotettavalle ystävälle ja pyydä siihen taivaan isän apua, että vapahtaja Jeesus haluaa olla pyhän henkensä kautta tekemässä parasta sielunhoitoa sun elämässä ja haluaa sua armahtaa. Ja ota joku luotettava ystävä, joka on lukenut näistä asioista, jos et koet, että on mielen alueella tai on elämässä yleensäkin niin kuin vaikeita, niin ota siihen joku asiantuntija ja sitten viet rukouksella Jumala eteen nämä asiat. Että me monesti kannetaan semmoista häpeitä turhaan, mitä taivaan isällä on jo tiedossa. Ja kun hänellä on kaikki hanskassa, niin kyllä se selkenee, kun haemme oikeasta paikasta apua. Ja haluan rohkaista, että hän on täynnä armoa, hän on täynnä totuutta. Ja niin kuin tässä sanottiin, niin hän on täynnä rakkautta. Ja tämmöistä rakkauden tuhlaustalkoa, niin hän haluaisi järjestää sinulle. Et näillä sanoilla haluan siunata sinua kuulijani ja rohkaista siihenkin, että jos näet jonkun, joka on vaikeuksissa, niin ota rohkeasti ja tsempataan toisiamme enemmän. Joo, kiitos Jari-Pekka. Tämä on siis todella tärkeä asia, koska kun sä puhut tästä yrittäjien hyvinvoinnista ja semmoista, niin siinä on varmasti on semmoinen, että miten ihmisen sielu voi. Kyllä. Miten ihmisen sielu voi. Ja silloin, jos ihminen saa sitä Kristuksen rakkautta, niin se mieli uudistuu ja silloin se sielu voi hyvin ja koko ihminen ja ruumis voi hyvin. Kyllä. Tähän loppuun voisi ihan jättää tämmöisen kysymyksen, että kuinka sielusi voi? Aivan. Kiitos. Ja tähän kysymykseen me jätämme tämän. Ja kiitos Jari-Pekka, että olit tämä puoli tuntia ja keskusteltiin vähän eri tavalla kuin ehkä joissakin muissa isännänpöydissä, mutta uskon, että tämä saattaa olla juuri se, mitä Jumala tältä ohjelmalta tarvitsi. Kiitoksia, kun sain tulla. Kiitos. Siunausta. Jatkuvaa siunausta. Kiitos. Olet juuri katsonut isännänpöydässä ohjelman. Mikäli tämä ohjelmasarja on koskettanut sinua, voit olla tukemassa tämän ohjelmasarjan tuottamista. Voit soittaa numeroon 0600 101 77 tai voit lahjoittaa ruudussa näkyvälle pankkitilille käyttäen viitenumeroa 8617. Kiitos tuestasi.